Se petti mua! Ton Norran kanssa. Ja ei mulla ole mitään ongelmaa. Häntä Heikin kanssa. Joo. Jana, mä tiedän, että sä olet pupu sängyssä. Mutta mä oon jo ihan homone. Joo. Pannaanko makuuhuoneeseen? Mitä? Ja minäkö tässä taas olen seksipukki? Mitä? Niin siis sä haluaisit... Just tyttö, takahuoneeseen muiden pervojen sekaan juhlimaan. Ja jos se ei neidille passaa, niin sä saat etsiä itsellesi uuden työpaikan. Joo, mä pidän mielelläni vapaan aamupäivän. No ei tietenkään, en mä nyt niin pikkumainen ole. Tästä irti! Tapaa sun! Sä oot pervoina. Mitä sä siinä teet? Ihanaa, että sä Jukka tulit. Kesken sairasloma. Mä oon jo ihan... Hämmäinen pitkäkönsi. Rakkaudella seksi Seppo. Sä kyllä näytät vähän nauttivaa siitä. Kiitos Jaana, joka... Petti mua! Isoäidin kanssa sängyssä. Voi ku kiva, ettei menee niin hyvin. Voi helvetin. Täällä mä kyllä itse asiassa etsin, kun mä oisin näyttänyt sille valokuviin, mitä mä oon valinnut sitä kirjaa varten. Noora sanoi, että se ei pääse turraamaan mua. Takahuoneeseen! Tää eka on ihan... Kato, eiks ihan seistu? Oh, no. Hei! Ja miksi sä oot niin ihmeen? Osteri Ossi! Älä sinä nyt tue tollasta hullutusta. Joo, kiitti vaan tuesta. Onneksi mä oon täysikäinen ja voi itse tehdä omat päätöksen. Toi ei kuulosta täysikäisen järkevältä puheelta! Sulla unohtu vaihtorahat mun kauppaa. Voi perhana helvetti! Sun kanssas Taneli! Taitaa olla melkoinen tukku homo. Uhrauksen nimenomaan. Oman tulevaisuutensa kustannuksella. Ihan aiheestahan mä sanoin. Kiitos vaan kahvista. Intiimissä konttorissa epäilemättä. Euro. Onks sä mietit? Vai... Haluut sä turpaas? Jotain sellaista. Vasta rakastuneena sitä tuntuu, ettei millään mulla ole mitään merkitystä kuvaa saisi olla toisen lähettyville. Mä en sulle mistään tyhjän puhumisesta maksa. Sääli vaan, että se tunne aina, jos sitten lopulta katoaa. Ai hitto. No mä olin ihan kokonaan. Mä tekisin sun puolesta vaan. Muiden pervojen... Velkoja! Jaa. Mitähän mä pyytäisin? Mikset sä voi? Hei, tulit just sopivasti. Mulla on teille iltapalaa. Ootko sä siirtänyt nää rotat ja torrat? Joo. Nythän mä muistan. Mulla on velkoja. Mutta olis ihan hyvin voinut olla. Ossi! No tuskin niitten ongelmat tällä ratkeaisi. No ehkä ei. Mutta Maarit kertoi, että sä oot luvannut hypätä sillalta alas. Joo, voin mä yrittää. Hei, mä käyn vaan nopeasti suihkussa ja sinä! Sinä turpa kiinni nyt!